Tämä on Viini TV, Suomen viiniskenen pintaverenkierto, pinnallinen ja pulssissa kiinni. Menossa mukana Chances sekä puhuvat päät. Meillä on tänään tosi mielenkiintoinen jakso. Meillä on kaksi aika hienoa valkkaria Australian suunnalta, mutta ennen kuin mennään itse asiaan, niin haluaisin kysyä sulta, että sähän tulit just Amsterdamista. Joo, kävin viettämässä siellä mukavan viikonlopun. Joo. Rauhallisen. Mites kahvi? Maistuiko kahviloissa? Kahvi ei maistu siellä yllättävän paljon. Ihmiset juo kaakaota. Jotko maidon kanssa vai ilman? Joo, ilman. Okei, eikä saa siellä loppuun käsittää. Päivän aihe on tosiaan semillonit. Yes. Australiasta Hunter Valleystä, ja tämä on kahdellakin tapaa mielenkiintoinen aihe. Ensinnäkin sen takia, että uudesta maailmasta ei tule hirveästi semmoisia signature-tyylejä, joita muualla maailmassa ei tehdä, semmoisia uniikkeja styleja, niin tämä pitäisi nyt olla yksi sellainen. Ja toiseksi tämä on mielenkiintoinen siksi, että mä oon ainakin ihan kujalla tämän aiheen suhteen. Mites sä? Tämä on aika uusi aihe siinä tapauksessa, että mun mielestä viiniskenessä on puhuttu semioleista parin vuoden sisään aika paljon. Hunter Valleystä ja sitten Etelä-Afrikasta muun muassa. Etelä-Afrikassa oli aikanaan tosi paljon niitä, mutta nykyään siellä ei ole niin paljon, mutta se on vanhoja viinitarhoja, yli 100-vuotias. Siis mä luin jostain, että aikoinaan Semillon oli semmoinen The-rypäle, josta tehtiin niin kuin tyyli suurin osa Etelä-Afrikan viineistä ja aika paljon Australiassakin. Mutta jostain syystä se on vähän niin kuin kadonnut kartalta. Sauvignon Blanc, Chardonnay, jyrää. Mutta Semillonin historia, se nyt tulee Euroopasta, mitä siitä? No siitä sen verran, että siitä yleensä on tehty tämmöisiä makeita viinejä, niin kuin Sauternes, niin mä luulen, että se on yksi syy, miksi siitä ei ole tullut ikinä niin iso pommi, että se ei oikein pärjännyt Euroopassa mun mielestä niin kuin 100-prosenttisena niin kuin yksittäisenä lajikkeena. Niin siis Bordeaux valkkarit, niitä tehdään joku 10-11 pinnaa suunnilleen kokonaistuotannosta, eli ei mitenkään ihan hirveästi, mutta ne on blendejä, ja niissä on aina tärkeänä Semillon mukana, ja onko Sauvignon Blancia ja jotain muskadeleja, jotain sellaista, mutta kuitenkin blendejä enemmän vanhassa maailmassa. 100-prosessina sitten Australiassa. Ja ei mitään, pistetään maistelemaan. The Bortoli lähtee ensimmäisenä, Hunter Valley Semillon. Ja mikä tässä on heti mielenkiintoista niin spekseissä, niin tässä on vain 10,5% alkomaholia. Eli aika kevyt style. Mitäs Hunter Valley, missä se sijaitsee? Se on Sydneystä pohjoissa, en ole ikinä käynyt, mutta kovasti kehuvat, että hirveän kaunis alue. Itse olen käynyt. Pitäisi joskus käydä, minkälainen oli? Ajoin läpi. Kovaa kyytiä. Mutta se on siis, kun se on Sydneystä pohjoiseen, eli lähemmäs päivän tasaaja, niin suurin osa Australian viinistä tulee Sydneystä katsottuna eteläänpäin. Eli se on niinku aika kuuma seutu. Et siinä mielessä on ihmeellistä, että kuumalla seudulla pystytään tekemään valkkari, jossa on vaan 10,5% alkoholia. Mutta ehkä tuo Hunter Valley, niin siellä saattaa olla pientä kukkulaa, että se saattaa olla vähän viilempää siellä ylhäällä. Kunos. Nenä lasi. Tiedätkö, ekana, jos tää tulisi jossain sokkona, niin melkein saattaisi laittaa Chenin Blancin niin kuin ykköseksi, mikä se saattaisi olla. Joku sellainen hailakka Chenin Blanc jostain Etelä-Afrikasta ehkä. Joo. Sitten on myös trooppisuutta tietenkin ja myös jotain sitä semmoista viljaisuutta. Karkeksi. Niin, ei karkeksi, mutta semmoista tiettyä viljaisuutta tuoksussa. Ei ole ihan sama. Siis jotain niin kuin tallimeininkiä tulee. Ilman hevosia, pelkkää viljaa. Ja nämä on tyllä mielenkiintoinen sen takia, että vaikka näistä tehdään tämmöistä aika kirpsakkaa valkkaria, niin nämä ikääntyy ilmeisen hyvin. Eli jopa 15 vuotta tai jotain sellaista. Mä en ihan välttämättä 15 vuotta antaisi tälle kyseiselle viinille elinkaareksi. Että mun mielestä happotaso ei oikein innosta tässä. Mä olisin odottanut ehkä jotain vähän. Siis, mikä on ihan selvää, että nämä on tosi aikaisin kerätty nämä rypäleet, koska nämä on jäänyt pikkasen jopa semmoiseksi, se hapokkuuksi semmoiseksi pikkasen niin kuin jopa, en mä sano raaaksi, mutta selvästi aikaisin kerätty. Ja aika semmoiset sitrusaromit hallitsee paletilla, vähän öljyinen suutuntuma, eikä kauhean monimutkainen maku, enemmänkin semmoinen niin kuin helppo, yksinkertainen, mukava lime. Siis mä näkisin kesäaikana, että tämä saattaisi mennä tosi mukavasti. Ja varsinkin kun siinä on, paljon tässä nyt oli, tässäkin oli 10,5 volttia, niin sitä pystyy sitten nauttimaan ehkä yhden lasin enemmänkin. Se on tietty juotavuutta myös niin alkoholin puolesta. Ja sehän on kiva, jos on 10,5% viiniä ruokapöydässä. Voit kiskasta puolikkaan pullon ilman, että sä muutut sietämättömäksi illallisseuraksi. Joten se on hyvä. Tosi mulla se tapahtuu jo puolikkaasta lasista. Don't I know it. Mut pystytään tää vekeä siirtämään seuraavaan. Hintatasoltahan ne on aika samanlaisia. Ja tämä on 2008, tämä seuraava on 2009. Okay. Eli Tulloch on tuottaja ja sama Hunter Valley Australiasta Sydneystä pohjoiseen. Ja tämä on nyt jotain näitä tämmöisiä oikein klasarituottajia, jotka on siellä duunannut viiniä aika pirun kauan. Että historia löytyy. No ilmeisesti yli 100 vuotta.
crisp freshen. Crispia luvataan tässäkin. Eli katsotaan kuin rapsakkaa valkkarimeininkiä. Pakko sanoa, että tuo sun farkku takki tai paita vai mikä onkaan muistuttaa. Sä näytät ihan Dr. Dre ja Still Dre musiikkivideossa. Käykää katsomassa. Ihan sama mies. Eikö Dr. Dre ollut niinku 100-kilonen ja kova jätkä? Ja musta. Joo. Mut siis muuten ihan sama. Ennen kuin me lähellekään tota, niin pannaan peukut tolle edelliselle. Okei. Kolmannella. Yksi. Joo. Tiesin, että taas keulit. No niin. Tota, sivulle meni tota... Mut siis paljon se hinta oli sanonut vielä kerran? No, se on joku reilu kypä panna. Okei. Okay. Joo. No mut ei siis sinänsä paha ostos, että mun mielestä tommonen kepeä, mukava, heleä viini. Kesäviini. Kesäviini. Ehdottomasti. Ei vittu nälkelee kukaan jo tommosin. Tullo. Okay, tämä on selkeästi niinku eri meininki kuin tuossa äskeisessä. Äskeisessä oli enemmän niinku ekspressiivinen tommonen niinku droppinen hedelmä. Tässä on niin tämmönen in your face. Mut tässä on just ehkä limeä ikään kuin tuoksussa vahvemmin. Eli sitrushedelmiä enemmän tuoksussa kuin edellisessä. Katsotaan, onko maussa kuitenkin samanlainen linja. En mä tarvi sylkykuppia, kun se on kerran varattu, niin minä joudun tota. Ainakin mun suuhun tuntuu, että tässä olisi vähän enemmän potkuu hapokkuus maailmassa. No tässä on niin kuin mun mielestä pidempi maku. Jollain tavalla tuntuu, että tuo hapokkuus kantaa paremmin sen maun. Hyvin samantyyliset viinit, näistä on aika vaikea niin kuin löytää semmoisia kriittisiä laatueroja tai tyylieroja. Molemmat on palettilla aika sitrushedelmäisiä ja yllättävän pitkiä. Mutta se keskiosa on molemmissa semmoinen jopa pikkasen vetelän linjakas, eli se ikään kuin tulee ja menee. Ja... Kaapaisit siis lisää hapokkuutta, jos... vai mikä, mistä se jää roikkumaan, että sä et anna... Tavallaan niin kuin hapokkuutta, mutta ehkä mä sanoisin melkeinpä, että rakennetta. Joo. Jotain semmoista, mikä niin kuin tekisi siitä raamikkaampaa. Kyllä, hapokkuus ei ole siis osa rakennetta. Se on osa sitä, mutta kun se ei ole se kokonaisuus. Se no, on... mitäs peukkumaailmassa on? Se on aika välttämätön ehto, mutta ei riittävä. No pistäisin tälle kyllä kanssa. Tota. Mä laittaisin kans, mutta jos pystyn lähteä taas tähän, niin kyllä mä... Älä lähe. No, mutta siis kyllä mun mielestä tää on parempi ostos kuin toi. Mut me ollaan siis ihan kohta sataseen asteikolla, että me löytään millin nyansseja tässä. Onkin selkeästi. 88. Katsa, että oppinut näkee jo nää pienet erot. Pekka Suorosa on se, kun se vähän liikahtaa tuohon 88. Terveisiä Pekalle. Joo, terveisiä Pekalle. Tota, mä oon samaa mieltä kyllä sun kanssa, että kyllä tää jälkimmäinen, eli tää Tullo on näistä... ehkä kuitenkin se, joka mun suuhun enemmän toimii ikään kuin kokonaisuutena. Mikäs tässä oli tää maahantuoja business, mitä sä kattelit tossa? No se on musta vähän erikoa. Tässä lukee, että imported to you, EU by Alko Inc. Ja mä en tiedä, minkälainen maahantuojana toi Alko on. Saanko tuota zoomattu, onko se hyvin? Niin, mä siis elin semmoisessa käsityksessä, että EU-liittymisen myötä, kun monopolia hiukan purettiin ja silloin syntyi Altia, joka erotettiin ikään kuin viinasten valmistaminen ja myyminen, niin mulla oli semmoinen käsitys, että Alko jäi vaan vähittäismyyjäksi. Mutta ehkä ne voi itse tuoda maahan se viini. Joo, no siis kyllä ne osaa linjata näitä ainakin itselleen. Mutta kriittinen kysymys on, että kun Alko tuo maahan viiniä, niin saako se sen hyllyvalikoimaan vai ei? Aa, mitä luulet? Vittu clever kysymys. Onko toi hyllyssä? Oh, totta kai. Aika hyvä muuta. En tiedä. Hei ihmiset, pistäkää kommentti alle. Palaskaa meitä, että miten tämä oikein homma menee. Me ollaan vaan kaksi tietämätöntä junttia täällä kotisohvalla. Ei me tiedetä mitään pykälistä lakikiemurasta. Mutta tota, pistääkö loppuyhteenveto? Maistettu kaksi Semillonia Hunter välistä Australiasta. Meille molemmille suht uusi tyyli. Mm. Onko toivoa paremmasta huomisesta? Toivoa on paremmasta huomisesta. Kyllä siis mä näkisin, että tälle olisi mentävä rakko. Nämä kaksi viiniä ei nyt mitenkään räjäyttänyt mieltä, mutta siis kuitenkin tyylinä. Mä luulen, että Hunter Valley saattaisi olla semmoinen, mistä saattaa tulla tämmöinen Semillonin luvattu maa. Jos diikkaatte niin kuin uuden maailman Rieslingeistä, niin älkää menkö Semillonin ohi. Testatkaa. Joo, no, jatkuvasti. Panna homma purkki. Kyllä. Ei muuta kuin ensi kertaa. Moro.